kirjan ajatus on oikeastaan se, että mä yritän kuvata siinä sitä, miten tulevaisuuden tutkijan silmissä maailma näyttää, mitkä on sen muodot, sisällöt, minkälaista dynamiikkaa. Ja tietysti mä tulevaisuuden tutkijana olen erityisesti kiinnostunut tulevaisuudesta. Mä en niinkään kuvaa, mitä maailma on nyt, vaan mitä maailma on huomenna ja ylihuomenna ja vielä senkin jälkeen. Mä oon kirjoittanut tämän kirjan yleistajuisesti juuri sen vuoksi, että jokainen, joka on kiinnostunut tulevaisuudesta, pystyisi lukemaan sitä ilman, että täytyy paneutua sivistyssanakirjan saloihin. Ja idea on se, että asiat voi olla monimutkaisia, mutta ne voi sanoa sitten mahdollisimman yksinkertaisella tavalla. Ja siihen olen tässä kirjassa nyt erityisesti pyrkinyt. Kirjan idea lähti oikeastaan liikkeelle jo ollessani töissä tuolla Münchenissä Saksan maalla Allianz-nimissä vakuutusyhtiössä, jonka strategiatoimintoja vedin siellä muutaman vuoden. Ja silloin rysähti finanssikriisi päälle ja kaikkien katseet alkoi olla kovin lähellä ja kapealla. Ja ajattelin, että juuri nyt tarvitaan kauempaa katsoisuutta siihen, että mitä maailmassa tapahtuu sen jälkeen, kun tämä kriisi on ohi, kun se jonain päivänä kuitenkin on. Ja tilannehan ei ole siitä yhtään mikään muuttunut. Me ollaan edelleenkin siinä kriisissä, mutta samanaikaisesti meillä on jo näkymässä se, mitä kriisin jälkeen tulee ja seuraa, minkälaisia uusia mahdollisuuksia siellä on. Mutta niihin mahdollisuuksiin pääsemiseksi pitää paljon vanhaa ja turhaa heittää pois. Ja sitäkin olen tässä kirjassa sitten kuvannut, mutta tämä on siinä mielessä tämmöinen pitkän päivätyön ilta, että asia, joka on muhinut jo monta vuotta päässä, sain nyt sitten vihdoin sen kirjaksi aikaan. No, mä olen sellainen tulevaisuuden tutkija, joka on liikkunut aika monilla eri kentillä ja en pelkästään akateemisessa maailmassa, vaan myös yritysmaailmassa ja julkisen sektorin toiminnassa ja kansalaisjärjestöissä. Ja mä oon yrittänyt siitä sitten saada kasaan semmoisen kokonaisuuden, joka olisi ainutlaatuinen. Että tulevaisuuden tutkijan erityispiirre voi olla se, että mä en katso yhtä sektoria tai kahtakaan, vaan mä katson kokonaisuutta. Ja se on sitten se, miksi mä kuvittelen, että mulla on tässä aivan erityisen sanoma siitä, että kuinka meidän pitää yhteiskuntien kehitystä ohjata. Se tapahtuu näiden vuorovaikutusten ymmärtämisen ja toisaalta sen dynamiikan ymmärtämisen kautta, joka yhteiskuntien kehitykseen aina liittyy. Ja tämän vuoksi se kirja kannattaa ehdottomasti.